Terve, terve, terve. Miksi mun pitää tehdä tää aina? Joo, koska Ransulla on vitun hyvä fiilis todellakin. Mulla alkoi tänään viikonloppu, nythän niinku torstai, koska perjantaina nyt Facebook hiljaa. No minä nyt kerron Sedille, että tuotte nyt vähän tiellä. Niin, eli todellakin on tämä joku pyhän päivä jotain. Nyt tää on 5. päivä. Mun pitää oikeastaan tarkistaa, mä oon nyt vähän tässä sekaisin. 5. päivä. Nyt otetaan tältä 5. lukku. Missä sä olet? Se on Kindermuna! Kindermuna! Käsikö hiljaa? Tää on todella jotenkin tiukkaan pakattu. Tiukkaan pakattu muna. Minä pojasta, joka söi munan. Mikäs tän nörtin nimi oli? No tää on tällainen mitun smurfi. Smurfeja tuli katsottua kyllä lapsena, mä muistan aina tuolta kirjastosta vuokrattiin niitä DVD:itä, tiekkö, hyvä. Ei kun silloin oli VHS. No niin, terve, ja mä oon vaan tänään kuvaillut siis. Nää vlogit on siitä outoja mulle. Varsinkin nyt kun mulla on tää uusi videokamera, mä tykkään kokeilla kaikkea erilaista. Ja nyt nää on niinku paremmanlaatuisia kaikkea ja siis, en mä tiiä. Tiedätkö te? No niin, miten mä oon sanomassa, eikö mä nyt tänään kuvannut hetken sen, kun mä sain Kindermuna. Mä ajattelin tänään teille puhua jostain, mä en tiedä mistä mä puhun. Mä ajattelin kysyä teiltä, että mitä te tykkäätte noista mun pelivideoista. Niin tosiaan, kun jotkut kysyivät sitä mun pelikanavasta, linkki on tuolla. Mä yritän herätellä sitä paraikaa, mutta mulla on ongelmia videoiden tekemisen kanssa, mutta nyt se vähän helpottu. Kun mä saan sen pleikkarin, niin tulee striimiä ja kaikkea. Kaikkea kivaa teille. Mutta mä tuun sanoa, että suurimmassa osassa mä oon aika humalassa sitten. Mut joo, ei kai midis, mutta hei, mennäänpäs päivän kysymykseen, joka kuuluu näin. Simo Suni kysyy multa, monestikko viikossa, ja tähän niin mä saan itse miettiä, mitä monestikko viikossa. No kuule, Simo! Oliko toi kysymys kompa? Ja miksi mä teen noita ilmeitä, en mä tiedä, mulla on tänään liian tylsää. Mä oon kattanut liian monta pelaaja-pelaaja-videoa tänään. Tai äsken No joo. Ei kai midis, nähdään huomenna. Tästä tulee vähän lyhyt video, koska mä menen kohta myymään tämän. Tai se tulee hakea autolla tästä se, tai kun sä näet tämän videon. Se tulee tykkää tosta. Ei mitään. Nähdään huomenna ja kertokaa mut tuonne alas vähän, mistä mä voisin puhua huomenna ja päivän kysymys ja kaikkea. Ja hei, jos lähetätte sitä postia, niin kertokaa mulle sit, kun ootte lähettänyt jotain, niin mä tiedän käydä sitten. Ja see you later, alligator. Nähdään huomenna.